Ja morjesta vaan. Nyt olisi pitkästä aikaa tää 2 osaa tästä. No, olen yrittänyt tehdä yhtä videoa, mutta se meni ihan päin. Mitä menikään? No niin. Sun sänkyi. Ei. Ainakin äsken näin. Tuolla iso osa. Niin. No joo. Tikuillako? Täällä on siis mun kodin alku. Mitähän mä siinä vähän teen? Ja täällä on possu. Sinne tulee lisää possuja. Kunhan vaan löyvä. Niin. Että joo. Eikä ihan aloittaisi joku. Mulla oli ideoissa, että tää tulee sillä tammikuulla sitten. Vitsi, etteikö mulla ole niitä oikeesti niitä työkaluja? No siis kuolin siinä viime videossa. Tai mä olin jäänyt mun eka osan jälkeen ulos vaan, niin sit mä kuolin. Kun hirvet tullut tappamaan. Ja en ollut tallentunut tai jotain. Että joo. Tammipuuta. Mä kuvan tää just kouluaamuna. Mutta onneksi ei vielä tarvi lähteä. Että niin. Noin. Niin että hakataan nyt tätä puuta. Oli hyvä. Niin että hakataan nyt tätä puuta. No paljonko mulla? Paljonks toi olis? Se olis, mulle tulis niitä puita. Onko se 56? Jos laskin ne oikein minun matematiikasilla tavalla. Nyt pystyy laskemaan, kun mulla oli tässä valmiiksi. Vai laskenko mä oikein? En kai. Tai en minä tiedä. Oli mulla tuossa valmiiksi. Kait jotain. No. Eikö aleta rakentamaan tätä taloa? Kyllä me tähän rakennellaan. Mä laitan nää reunat tälle eka kun kattoo, mä en tiedä millä värillä mä teen. Tuohon. Ois ehkä ole keskikohta. Aivan sama. Itse ole keskikohtaa. Sitten tämä vaan. Tälleen ja noin. Otetaan nämäkin puut tänne. 3 jäi. Että joo. No nähtäkää sitten nyt. Ette minun taloon tuu. Ei oo mitä lupia on tulla. Ilman minun lupaa. Tarvitsette luvan minulta. Sinä kanssa. Menee ne kuule nyt. Täältä vehnää. Otetaan vähän. Mä oon tehdä erikseen kaikille lampaille ja niin. Sitten jos mulla on nuoli, niin mä tarviin kanaallekin. Niin mä laitan noita siemeniä takaisin. Saako se farmihoitaja jotain tehdä?
tahan tästä puhuta. Heitän nyt varmaan äkkiä takaisin. Miten mä tiputtelen niitä? Näin. No, alkaa olla nälkä. No onneksi meillä on perunaa. No miten hidasta? Aika vähän tästä perunasta saa. Olisiko tämä nopeampi? Onko tää raakaa? No ei tää oo. Tää on täällä. Raakaa kanalia. Mä en aio syödä. Sinne täydellisen nälkäpaatit, mitäkään onkaan. No, possu, sä saat kavereita, kun tein tänne tolle. Mä ite kyllä tipputtanut, mutta niin. Missäs niitä? Tykkääkö ne perunoista? Pitää, tuolla on vielä yksi. Mä luulen, että ne vaan porkkanoista. No,